Suomen kaikkien aikojen tennispelaajan Jarkko Niemisen huikea ura saa tänään arvoisensa päätöksen, kun Nieminen kohtaa Helsingissä näytösottelussa entisen maailman ykköspelaajan Roger Federerin. Viimeisen ottelunsa ammattilaisena Nieminen pelasi 3 viikkoa sitten Tukholmassa. Good thing I think for any athlete, professional athlete, is if you can retire on your terms. Personally, very happy for him that he can do that. Nieminen ja Federer ovat tunteneet toisensa lähes 2 vuosikymmentä. Sveitsiläiselle on tärkeää olla mukana ystävänsä juhlaillassa. Kaksinpelin lisäksi ohjelmassa on myös nelinpeli, jossa Nieminen ja Teemu Selänne kohtaavat Federerin ja ruotsalaisen kiekkolegendan Peter Forsbergin. To be part of this special match means a lot to me. I wouldn't be here if he wasn't a nice guy. You know, he's one of the nicest guys I've ever known on the tennis tour, and I still of course hope that I will see him again, and this is not like my last time for the next 20 years. Sveitsiläinen on Suomessa ensimmäistä kertaa. Kauaa hän ei ehdi täällä olla, sillä Lontoossa pelattavat ATP-finaalit alkavat viikonloppuna. I know I will definitely return to Finland one day on a proper trip and a holiday, preferably with all my kids and my wife. Ystävykset ovat kohdanneet toisensa ATP-tasolla 15 kertaa. Sveitsiläinen on vienyt voiton kaikissa otteluissa. I played him the most times when I was playing very good and I was world number one for a long time, especially in some of the finals. I was in the best shape of my career, but maybe he should win the last one. I agree, but I will try my best tomorrow.